Niin tää suunnaton kyky tehdä työtä on yksi selkeimpiä nostoja tähän päivään. Mitä sinua itseä kiinnostaa aika paljon musiikki tälläkin päivänä vielä ja vielä tietysti työllisyysä, että mitä niitä musiikkia. Tämä on siinä mielessä töitä, että on marraskuussa, että ihminen, minulla on kotiin, että esimerkiksi yhdessä kontekstin musiikkia, onko suurta seuraa tai se lapsuuden kokemuksia? No ei vielä, koska yhdessä kuunneltu musiikkia. Musiikki on meidän perheessä sisään rakennettu itsestäänselvyys. Eli ne ei käytännössä ole itsestäänselvyys? No, sisä oli. Lahdesta.
paljon. Nyt sä kun muuttaa, että olisi